No niin, morjes, tässä on Gorreli taas. Tervetuloa seuraamaan 34. osaani Adventure Quest Works maailmasta. Tai oikeastaan AQ-maailmasta. Mutta Adventure Quest Works, se on Adventure Quest Works. Niin, eli tosiaankin, mitä tässä jaksossa tehdään? No, se selviää, kun minä alan pelaamaan. Minä en sitten enempää tästä selittelekään, minä vaan pelaan tätä. Mutta ensimmäisenä kuitenkin nyt mennään tänne. Kuten ehkä tiedätte, jos olette lukenut Design Notesia, niin tiedätte, että Treasure Map Shopiin on tullut lisää tavaroita. Ja sinne on tullut siis Shadow Slasher Warrior, tämän näköinen. Shadow Slasher Rogue, tämän näköinen, joka minulla on päälleen tällä hetkellä. Sekä Elven Shadow Slasher Helmi. Ja sitten Shadow Slasher Helm. Ja Shadow Slasher Helm. Ne ovat ihan hienoja kaikki. Minä tykkään itse tästä. Sopii hyvin Card Clasherin kanssa tämä. Ja kuten ehkä huomasittekin, niin minulla on Card Clasher klassi, joka on, voin sanoa siis, että kokemuksesta tällä hetkellä, niin kun saisi juuri vähän aikaa rank 10, niin se on parempi kuin Necromanceri sooloamisessa samasta mielestäni. Sitä en tiedä sitten, että kestääkö se tämmöisiä pahoja bosseja ja tosi haastavia, jotka iskevät tyyliin 300, mutta ainakin tämmöiset, jotka iskevät 100, niin hyvin pärjännyt. Hyvin pärjännyt ja huomattavasti nopeampi tappaa bossi kuin Necromancerilla. Mutta sitten, mennäänpä eteenpäin taas. Nyt mennään käymään Wheelissä ja katsotaan, tuleeko sieltä mitään. Yksi pinni. Tuleeko mitään ja kamalat äänet pois, tai pelistä äänet pois. Joo, otetaan vaan, ei niitä tarvita. Pyöritetään wheelia ja Doom Lycan Transformation. Joo, elikkä sieltä tuli siis rare-esine. Tämä on siis, ei rare-esine vaan, tai siis no on tavallaan tämä rare-esine, mutta siis tässä on todella pieni drop chance. Ja nyt olen tyytyväinen, että sain sen. Aika harvoin saan pieni drop chanceisia, mutta nyt tuli sellainen. Kiitos Adventure Quest Works. Ja kuten ehkä, ja mistä sen tietää, että minä sain low drop chance esineen, niin sehän on, sen saa tuosta selville, eli siinä lukee Gorrel Just One Doom Lycan Transformation. Eli siinä lukee tuo Gorrel, eli pelaajan nimi. Tämä on pieni drop chance esine siis. Kiitos Adventure Quest Works. Ei tästä sen enempää, sitten mennään katsomaan noita vähän avaamaan Treasure chestejä. En ole pitkään aikaan avannut, ja nyt kuukausi on vaihtunut, niin pystyn avaamaan taas. Otetaan nuo turhat sinne tuonne. Tai no, ei nyt turhat ole, mutta semmoisia mitä en tarvitse. Ja tuo Doom Lycan Transformation sinne myös. Ei ole tilaa tällä hetkellä. Joudun ottamaan vähän näitä tavaroita pois päältä ja laittamaan pankkiin. Aha. Tämä selvä. Ja noin. Eli nämä pois päältä ja pankkiin. Siksi aikaa. Noin. Ja nyt teen sitten sen questin ja saan siitä ne avaimet. Tästähän ne saa. Ja otetaan ne pari avainta sitten, avataan chesti. Ja ja open my chest. No niin. Sitten avataan chesti ja katsotaan mitä sieltä tulee. Tuskin mitään. Coffin Breaker Blade. Nimi ja kuulostaa hienolta.
Ja miekka on ihan ok. Mikään ihmeellinen, mutta olisi ihan hieno. Ja sitten katsotaan mitä tulee. Paladin of Old. Nimi kuulostaa hienolta. Tai onko armori hieno? Aika hieno kyllä. On se ihan hieno. No niin. Nyt kun ne oli avattu, sitten laitetaan tavarat takaisin. Tai otetaan tavarat takaisin pankista, laitetaan nuo pankkiin. Ja tässä tosiaankin on tullut uusi... väärä sinne. Tuossa on tullut vähän aikaa sitten, tai en tiedä koska on tullut, mutta on tullut tuo... Tai siis just tuli tuo uusi eventti, tai oikeastaan tuo Chaos Saga, Xingqiang vai mikä olikaan, niin jatkuu se saaga. Eli hyvä ja paha tässä tilanteessa voisin sanoa. Ja menen nyt sinne paikkaan, missä niitä questeja voi tehdä sitten. Itse olen questit, osa niistä, tai no, mielestäni kaikki ne questit tehnyt jo. Voi olla, että ne questit jatkuvat vielä, mutta minä en tiedä missä ne jatkuvat. Otan siitä selvää myöhemmin, mikäli ne jatkuvat vielä. Ja tässä näin siis Second Lord of Chaos, Red Dead. Täällä siis on questeja, tai ainakin minulla tässä oli. Eli miten niissä questeissa täytyy lähinnä tappaa, niin niissä pitää lähinnä tappaa juuri näitä Red Dead Moglin ja Grim Widowia ja sitten noita Swamp Wraithia ja Fire Leecheja. Ja sitten sun pitää klikata jossain tehtävissä sun pitää klikata sitten tuota liekkiä. Siinä on nuoli. Ja sitten olisiko ollut tätä tässä. Pitää klikata muistaakseni. Ja sitten sun pitää klikkaa yhdessä tehtävässä hakea vettä. Niin täällä on semmosia täällä vedessä tämmösiä sinisiä niitä nuolia. Tai niitä sinisiä pyörteitä, missä on nuoli. Ja sitten sun pitää klikata jostakin niistä. Niin muistaakseni täällä taisi olla mulla se puhdas vesi. Jos se vesi on likasta, niin sitten se tehtävä ei ole suoritettu. Mutta se on ihan helppo tehtävä. Ja ne tehtävät on tämmöisiä lähinnä. Sitten kun sä oot kaikki tehtävät saanut tehtyä tosta, eli toisin sanoen sitten kun teillä katsojilla YouTubessa Adventure Quest Force pelaajilla, niin teillä näkyy nämä tehtävät, niin sun ukkeli menee automaattisesti Brightfalliin. Mä en tiedä mitä siellä Brightfallissa pitää tehdä, mutta Trakatti sanoo vaan, että we will need time to come up with plan. Tässä sanotaan taas go to Red Dead Swamp. Mä en tiedä minne sinne pitää mennä. Mä en edes tiedä pitääkö sinne mennä vai oliko ne tehtävät tässä. Eli toisin sanoen odotetaanko taas jatkoa tehtävillä, sekin on mahdollista. Mutta ei siitä sen enempää sitten. Ne tehtävät on helppoja. Ja tosta pääsee taas tonne Battle Offiin tosta portista. Ja sitten tänne merkishoppiin, täällä ei varmaan sitä olekaan, ei ole. Täällä on tänne Mirron merkishoppiin on tullut esineitä uusia ja itseäni lähinnä kiinnostaa, tai olen hankkimassa, kuten näette tuosta 73 tokenia minulla on jo, olen hankkimassa Duality Magea. Duality Mage Evil ja Duality Mage Good ovat siis sama kuin tämä oikeastaan, mutta tässä on kaksi yhdistettynä. Mutta hankin tämän sen takia, koska siinä on kaksi yhdessä ja tuo on hieno, kun se vaihtuu tollain se armori erilaiseksi. Eli Duality Mage tässä. Nyt kun klikkaan tätä, siitä tulee tuolla Evil. Nyt sitten tulee Good, nyt sitten tulee Evil. Tähän siis kuuluu myös ase. Tämä. Ja tässä on sitten itse Duality Mage Staffi. Se muuttuu kans hyväksi, pahaksi, hyväksi, pahaksi, pahaksi, hyväksi. Ja sitten on vielä Helm. Tällainen
Bearded Duality Mage Morph, se muuttuu hyväksi pahaksi, hyväksi pahaksi. Sitten on pelkkä tämmönen, mikä ei muutu, ja tämmönen, mikä ei muutu, ja tämmönen, mikä ei muutu. Ja sitten on Female Duality Mage Morph, eli naispuoliselle pelaajalle. Ja sitten on vielä Duality Mage Evil Runecape ja Good Runecape. Ja sitten on Duality Mage Runecape, eli se aika hieno. Uskokaa mua, tää on hieno. Tää ainakin mun mielestä. Ja yhteensä nämä tulevat siis maksamaan 240 Mirror Realm tokenia, mikäli laskin oikein. Elikkä 30, siis minulle kun hankin tämän 30, 75 ja sitten on 175 ja joo 175, 180, 240 se tulee maksamaan. Ja minulla on 73 ja tulen toivottavasti kohta saamaan ne kaikki esineet. Mutta ei siitä sen enempää. Tästä sitten. Mennäänpä sitten tähän Carcasser Classiin. Minä näytän kun minä menen sooloamaan taas tapani mukaan tämän hirviön täältä. Eli Captain, en muista sen nimeä taas, Captain joku ihme se oli. Beard, oikeastaan se on 0000 Beard. Soolaan sen. Ottakaa tässä aikaa ja katsokaa kuinka kauan kestää soolota ja sitten katsokaa myös minun manaani ja healttiani, muistakaa katsoa niitä ja katsokaa damagea. Ja varsinkin katsokaa krittien määrää, eli kritikaaliskujen määrää. Ihan mukava. Jos siis teillä on mahdollisuus tämä klassi saada jotenkin, niin kannattaa hankkia. Tää on ihan 5/5, etten sanoisi 6/6, eikö siis anteeksi 6/5. Nyt lähdetään. Ja muistakaa siis käyttää ykkös- ja kakkosiskua oikeastaan. Näitä ei tarvita, niiden käyttäminen johtaa sinun kuolemaasi todennäköisesti. Näillä selviää helvetin hyvin. Tää on tämmöstä spämmimistä vaan. Siihen tuli dotti. 2000 kritti. Ottakaa kuitenkin huomioon, että mulla on Spiral Carve, vai mikä se olikaan, enhancement sitä saseessa, että sen takia damage voi välillä olla aika iso. Ei se pelkästään sen takia johdu, kyllä se voi ihan, kuten näette, damagea tulee mukavasti, katsokaa manaa ja healttia. Ei paha, ei paha. Ja jos mana meinaa loppua, niin sitten hakataan autoatakilla, niin kyllä se mana tulee aika nopeasti takaisin. Tulee semmoista damagea, meinaan äsken tuli semmoista aika isoa non-krittiä, niin se tulee todennäköisesti, se johtuu Spiralkarvesta. Ei tässä nyt kauhean kauan varmaan mennyt tästä tappamisessa. Kunhan vaan muistaa samalla klikata autoatakkia, ettei se lopeta sitä hyökkäämistä vahingossakaan. Sitten loppuu mana aika nopeasti. Ja tää autoatakki on tärkeä isku, koska se on se mikä tekee pääasiassa sen suuren damagen. Eikä itse nämä kaksi iskua. Nämä taas antaa niitä efekteitä, nämä 2 ja 3. Healingia ja dottia. Eli hottia ja dottia oikeastaan. Ja sitten kaikkea weaknessia ja... No se oli siinä sitten. Ei siinä kauan mennyt. Kauhean kauan, mutta... Joo tosiaankin. No joo. Ei mulla mitään enempää tässä ole. Ja tiedätte nyt ton uuden kaosjutun, ton eventin Xing ja Xangin, niin ei tässä enempää. Seuraava video sitten, mukavaa kun katsoitte ja muistakaa sitten liketä ja supaata. Joo. Ja muistakaa seurata myös Jepulicin videoita, koska ne tarvitsee katsojaa. Kiitos, eli toisin sanoen Darkness King IV. Morjes.